Onko sulla niinku vinkkejä tavallaan tämmöiseen niinku tilanteeseen, että jos tulee tämmöinen niinku vähän niinku välinpitämätön lopputulema tai reaktio, niin onko sulla tapoja käsitellä tätä siinä hetkessä? Nyt mä oon niinku vähän miettinyt tietysti jälkikäteen, kun nyt pitkä aikaa missään pöydissä istunut, niin että muille pitää antaa Teemun käyttöohjeita. Että hei, jos mä sanon jonkun idean, niin kertokaa miksi se. Sanokaa jotain ja sanokaa vaikka, että miksi se ei ole hyvä. Perustelkaa. Itse asiassa Hollywoodissa, kun oli Leikola Ismon TV-ohjelman pilottipöydässä ihan yhtäkkiä, niin mä olin tasavertaisena siellä esittää ideoita, ja sitten ne sanoivat, että joo, niin kuin, that's a good idea, but it's not working, and this is why. Ja se oli mulle, että okei, ymmärrän. Wow. Mulle selitettiin miksi, ja sitten mentiin eteenpäin. Ja siitä jäi mulle ovia auki, mä uskalsin ehdottaa lisää.